Joo, nyt se on tallennuksella kiinni. Hey. How was your day? Great. The toaster broke and Rose refused to eat her vegetables. How did it go at the dentist? The dentist? Don't tell me you forgot about the dentist appointment. No, I didn't forget. Ole I mitään thought you were hajua taking her tästä tomorrow. pelistä sitten. No, it was today. I'm Tää on working hiton tomorrow. hyvä peli. But it's Saturday. Joo, I know. I've got to work overtime. Eikä oo Do vaikea. you have to do that every hyvä week? eikä Oh, kauhua. Cody, I'm not in the mood for this discussion Oi. again. Hey, Bad. Rose needs both of us, okay? That's not fair. Using her. I'm not using her. I'm just stating a fact. Leikeä tapelko. Why don't we just go ahead and tell her that we're divorcing? Oh, just like that? Yeah. May, this isn't any easier for me. Okay? Let's not tell her. Let's stay friends instead. Yes, let's stay friends forever. I love you, Cody. I love you too, May. Joo. Kummalla haluat pelata? Tässä pitää valita nyt. Mä voin olla vaikka tää tyttö. Sinitukka. Joo. No mene sen puolelle sitten. Millä? Ai, katoppas. Nuolella. Ihan just. Onpas tossa vähän surullisen oloinen tunnelma. On vähän semmoinen Can I kiusallinen take tunnelma. out nyt. my second? Kyllä. All right. Rose, honey, you know we love you, right? Yeah? And sometimes that means that we have to do stuff that isn't always very fun. What we're trying to say, darling, is that, well, Mum and Dad, we've decided to go our separate ways. Okay. Voi tyttö. Can I go and play in my room? Yeah, of course, sweet. Mitä se tekee? Tuolla huoneessa oli nostalgia. Karkauksen. Vissiin. Eikö sillä ole majaa? Dr. Hakim, you have to help me now. They have to stay together. Look, it says here, love is work, see? You have to work on it. You can't just give up. Mom, Dad, I wish you could be friends again. Onpas pitkät tämmöiset alkupaat. Mm. Olipa hyvät unet. Mm. Voisin herätä ihan yhtä paniikissa. Hello! Help! Cody, I'm trying to sleep. Shut up. May? May, is that you? Onko ne nyt niinku siirtynyt ne äiti- ja isäperiatsa näihin? Mm. Ei. Why'd you look like a blob of clay? Why do you look like a wooden doll? Look.
done? What? What? Why do you always blame me? Huh? Kaikki on aina minun Why vika. do you always blame him? Thank you. Oh! What is that? I'm Dr. Haki, worldwide bestseller and an expert on love. Your daughter purchased me. She was lucky. I was the last copy because I was selling the best. I've kept millions of couples, and now I will help you to get together again. This is definitely a nightmare. Tuolla oli I need hauska to wake up. aksentti. No! No! Oh, May! May! Oh, you're back! Oh You- my god. You can't wake up here. Exactly. Okay, Mr. Book. So, how do you wake up? Cody, May, you're here to fix your relationship. We just fixed it. Yeah. We're, divorcing. It's all good. No! I will help Ei you käy. fix your Täällä ei vaan noin vaan erota. Chapter 1. Fix Pakko your avioliitto, pakko olla relationship. naimisissa. Plus, I promised your daughter to fix your marriage. See, love is like a mountain. Oh, You two are like look, a river. May, it's Rose. Flowers growing in the grass. Come on, let's get to her. She must know what's going on. Little butterflies floating in the mountains like lovebirds. You know what I'm saying? Hello? Hello? Hello. No niin. Kumpi on sinun puoli? Oikein on mun. Oh, the stairs over Hei, there. mulla on jotenkin tosi hitaat nää hiiren liikkeet. Ootapa. Well, Joo. Mistä mä saan? let's find a way. No niin. Jaa, Tuosta tässä tommonen. Onko tässä jotain, millä tää tuosta hyppää, millä tää tarttuu niin kuin johonkin? Ei varmaan ainakaan vielä. Tähän pitää. Aha, noniin. Tää me. Whoa, sinne May, meni sulakkeet vai mitä ne on? They're alive. Jotta semmoisia What is taitaa going olla. on here? I have no clue. But whatever's going on, we can't lower that staircase without those fuses. Tästä tulee ihan vähän mieleen, mitä Those lapsina fuses? pelattiin. They Siinä just- oli niitä jänniä They nukkeja. just ran away. I mean, did you Leikkarilla. see them on their little fuse legs? Oh, worry about that later. Siis Let's just Little bring them Big back. Planet. Kyllä. Jotenkin tulee, en tiedä mistä, mutta vähän tuli se mieleen. Siinä on. May, my body feels weird. Because you're made of clay. Keep your eyes on the fuses. Tuolla ylhäällä on joku. Don't you feel weird? I mean, made of wood? A bit stiff, Same here. but it's getting better the more I move. Jaa, mitenkäs me tuon... Oh, Cody, will you Ei se please juoksemaan All karkuun. right. Nyt se on tuossa Miksi sä menit lattialla. tuohon ylös? Kiipesin siitä laatikon päältä. Mitenkäs tämä It's selvitetään trapped. täältä? Let's get it out of there. Voiko sen työntää? Ei. Miksi toisesta suunnasta? Tähän tuli joku. Oho, mikä näppäin? Minun lihava ahtari leijuma. särkisi. Slippery fella, huh? Oi ei. Onpas noppea sulaa. Hei. Hui! Tää I like menee, the me sound of tarvitaan that. sinut. Me neither. Hirveä ressi tulla. Hei. Tää niin nopeasti juosta, että ihan paniikki tulloo, että pelaat. Mikä? Cody, watch your head. I am! Ouch! Back! Mihin se meni? Japs. Dididi. Menisikään se tästä ylös? Ei. May, let's do this together. Okay.
Mikä laittaa? Mikä me laitettiin päälle? En minä. No just mietin ihan sama, että mikä tää laite on. Mikä joku puuhöylä. Eikö pitääkö meidän mennä? Jaa! Ahaa. Oha, miten mä hyppäsin ton läpi? Oi. Pitääkö mä oottaa sua varmaan? Minäpäs oota vähän. Kai tuokin reitti käy. Oh. Tässä sitä oottaa varmaan. Mihinkä sinä hyppäsit kiinni? Siihen. Totta. Sit ootat. Noniin. Melkein meni ohi. Ui, menisin jostain sahaa. Nyt ollaan... Mikä tää on? Ei olla. Mikä? Hyppää, safety. Hyppy, safety. Noniin. Noniin. Hyppy. Apua! Ui! Oi. Maybe that container can help. Noniin. Sitten päästäisikö me täältä? Missä minä oon jumiin? Whoa! Noniin. I think this powers up the saw. Yeah, let's check it out. Mikä sirkkelikö me laitettiin päälle? Aika vaarallista. Hui! Mä poraan terässä hypitä ja... Joko se sulakin saatiin kiinni. Wow. Rään Hey, man, tänne. did you see my Minä flip? katsoin vähän Let's jossa do it sinun again. We're näytteet not here ihan. to do flips. Oh no, you're right. This is serious. We're hunting fuses with legs. All right, this is the last one. Let's put it in. Ja nyt ne lentää uudestaan. No ei Oh, sentään. perfect. Let's go. Reilu. What just happened? Oh, those damn fuses. Oh, May, there she is. Rose! oh. Rose, darling. Hello! God, not you again. Oh, move out of the way, you stupid book. Yeah, get out of the way. I need to go and talk to my daughter. Just your daughter? Oh, you talk like you own her. Ask yourself, can you really own the people you love? You just let us through. Come on. I will. But first, there's someone I want you to meet. Aikamoiset lantioliikkeet tuolla. Satsaa. What the hell is Mikä that? imuri? Why do I recognize your voice? Me? Eikö se oo joku what? No, imuri? we've never Taitaa met. olla. Sorry. Looks a bit like a vacuum cleaner. Oh yeah. Because it is your vacuum cleaner. Yo, vacuum, ¿qué pasa? You know who ¿Qué this guy pasa? is? Let me tell you. Let This me is tell Cody. you. You know, the guy who suck up all kinds of crap in your stomach. Oh, no, that's That's you! You ruined my bowels with all that crap! crap. What? I was just sucking up dust. That was it. Just Voi ei. Noin. Get there. disgusting. Oh, look, there it is. Just, You call that just? well, I mean, you know, some of it, it's So that's Pakko why it kyllä broke syyllistyn down. itekin siihen, It että was imuroin your kyllä fault. vähän Oh. kaikkea, mikä vaan mahtuu. Niin, juu, sama. thank you. Instead, you put me away for life in here! Yep. Missäs nyt ollaan? You wanna get Näyttäisi, back että to ollaan Rose? jossain Yes. You wanna talk to your talon daughter? lattian alla. Then you Miksi need katsotaan that ryömintätila? vacuum Miksi together. sitä kutsutaan? En Come tiedä. on. Why are you doing this to us? Perustukset. Because you two must Jotain learn sellaista. collaboration. That's not our strong point. Aha!
You know, collaboration is the key to a successful relationship. Huh? Collaboration. You understand? Now, see you later. Hasta la vista. Good luck. Niin, mutta mä matkin noita lantioleikkeitä, kun tuo puhuu. If you hadn't broken it. Oh, yeah? Well, this would never have happened if you had fixed it. Ja like nyt you ne sitten promised. taas Well, I syyttää didn't know we'd toisiaan. end up Tämä in a on place where perus. all vacuum cleaners alive. Well, now we are. Huh? Ha? Maybe we're stuck here forever. Forever? No way. We're getting a divorce. Yeah, I know we're getting a divorce, but we can't do that unless we get back into our real bodies. Okay. Let's climb that damn vacuum cleaner. Jossain lattialla Joo, voi oikeesti I wonder olla. where that annoying book even came from. He said Rose bought him. Well, he doesn't sound like a book she would buy. No, more like a pretentious self-help book you'd buy. You know, self-help books are very important to some people, okay? Forget about the book. Let's get to Rose. Mitä käy? Ui, No, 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 no! oho! Älä tipu. Täytyy varmaan nostaa. May, jump inside the hose. Ahaa. Nyt mene sinne. Try not to Minä drop menen. me. Sit mun pitää varmaan hypätä sulle Oi! tää. Oho! Joo, varmaan. Oi, meni jo. Mitä se tekee, kun hyppää tähän? Eikö sun pitää varmaan... Kontrollia. Ei kun kontrolli, tee se pyllyhyppy. Just se. Pitäisikö sun tulla tuolla... Ei mitään. Mikä on vieressä Ei kun tuo joo. pyörivä juttu? Oi meni. Sitten. Miksi mun mielestä muurin putkissa matkustaminen ei kuulosta kovin hyvältä? Oi! Oi. Nyt pitää taas varmaan pitää. Oi, älä mene vielä. Ai vittu. Älä mene vielä. Minäpäs nostan tätä. Tää. Ei ku... Kumpaa pitää mennä eka? Nyt ei voi nostaa tätä, kun tää kääntää tätä. Ei ku pitääkö tuo nappi painaa eka tuolta? Missä sä oot? Sä pidät molemmat pitää letkupäisiin. Oi hyvä. Niin, imusuunta vaihtui, niin nyt pitää sit pitää täältä. Pitääks mun tulla nyt niinku takaisin? Varmaan joo. Oi! Oi. Ja sitten, joo. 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 Täällä pitäis varmaan joo. Mitäs täällä- sitten? Täällä on nappi, oota mä hyppään sen. Nappi jotain. Ahaa. Oho. Is that? Ja nyt kun me molemmat hypätään sinne. Niin kai. Oi. Ohi meni. Voi ei. That was kind of fun, actually. No, mistä sinne pääsi? Voitaan nyt mennä. Hyppäät vaan. Nyt. Noniin. Noniin. Johan lähti. Ai ja vielä. Noniin, edistystä. Not bad. After you. Eihän sinne. Don't let go. Avaa mulle se. Eikö voitko? En, Et mutta voi. täällä on tämmönen, ootahan. Pitääkö mun painaa tätä? Ei, tää menee ei vielä tuonne. Pitää varmaan tehdä eka tälle jotain. Sä pääset ehkä tosta tuulettimesta. Joo. Näin. Sitten tässä on. Jonkun pitää varmaan vetää niitä ja toisen painaa tätä.
sähkö kulkemaan sinun läpi ihan tervettä. Oi, Eikö täällä- sinun olisi pitänyt olla nyt tuolla? Ai totta. Joo. Vaan siinä mä juoksen sitten nopeudella. Ai, siellä sitten olla seuraava. En kerkeä. Oi! Too slow. Tässä on nopeampi näköjään. Kato näin! Hyppäämme. That was totally worth Ja some taas electrocution. Miksi mä pelottaa, että mä menen ihan ohi ennen? Ai niin, tää on varmaan joku keskuspölyn imuri, tiedätkö, että se on niinku joka puolella. Semmonen... Joo. Niin on. Nythän minä vasta sen ymmärsinkin, joo. No mikä? No joo, eihän se nyt normaali imuri olisi mitenkään voinut olla, kun No, letkuja ei joka oo näin joka puolella, niin. Just time your jump. Ei! Mitä minä oikein teen? Jäin taas ihan haaveilemaan. Ei. Voi hyvä jumala. Mun on jotenkin vähän haastavaa hahmottaa näitä tämmösiä pelejä. Aha, ohi meni. Ui. No niin. Ei, pitääkö sun hypätä tuohon seinäänkin? Ai tähän palikkaan. Niin. All right, start spinning. Nyt sinne puolelle. Ui, mä säikähdin ohi. Entäs sitten? Katsotaan mitä täällä on tarjolla. Täällä on jotain pahvilaatikoita ja... Aha. Joku tämmönen. Hei, se käynnistää ehkä tän. No niin. Käänny, ennen kuin mä tipaahan. Woo! We made it over. Yeah, let's keep moving. We're getting No. closer to the No top. niin! Just lähti alta. Kiva tietää, että siinä käy noin, kun hyppäät eteenpäin. Ai ei! Yhtään hyvää näistä. Sykkeet on enemmän kuin missään pelissä ikinä, mitä on pelannut. Eli tuohon. Ei. Tuonne. Tuonne. Ei, melkein. Oi ei. Tuohon. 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 Ei. Hyi. Mikä? Tähän myös sitten jäätiin. Eikä jääty. Pitää Kato, nyt ne on kaikki samalla puolella, niin hypit vaan sieltä. helpotettiinko sitä Nyt vähän tuntui siltä, että annettiin vähän helpotuksi. Tässä pitää varmaan... Sinä hyppäät varmaan siihen, että mä Vaihella käännän niitä. tätä. Joo, sit kun se menee Vaiha. eteenpäin, niin mä... Tanni. Vaiha. Ei! Nyt! Jumala. Oje! Oh!
Älä sano, että minun Mitäs pitää sitten? tehdä tuon samaa Mitä? Oi ei. Ei mitään hätää, nyt! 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 Oi! Mihinkä mä tipain? Attan! No niin, rauhassa. No niin. Nyt! Ja nyt! Ei, Oi, miten melkein. se kerkes kuolla? Noniin. Nyt! Ja nyt. Nyt! No niin! Ei, kun mä tipuin. Noniin. Noniin. Ei. Perkule! Noniin. Ja sitten. Ja sitten. Nyt! Joo, ei ollut edes vaikee. Hei, mihinkäs se nyt? Ei tänne, ei tänne! Tossa on tämmönen... Mikä tää on? Imuri. Eiku, mikä tää on? Sähköimuri, eikö oo? Joku lentävä lautanenhan tuo. Is this a fire hazard? Sitten tonne taas. Joo. Oho, mihin meni? Yllyhyppy. Varmaan tästä. Pitääkö meidän ryömiä täältä? Aha. Mikä tarkoitus tuolla oli? Jaa. Oho. Noin. Mitäs teit? Miksi sä niin Jään hiirelloon. Jaha, mihinkäs tämä meidät lennä? Sitten varmaan imetään tässä. Ei, ohi meni. I feel sick. Ja tässä pitää taas vaihtaa toisen näitä juttuja sitten. Joo, ootahan kun mä tältä putkistosta pääsen. Voi ei. Tuohon pitää mennä. Joo. Menkö minä? Mene vaan. Joo. Heti kun on mahdollista, niin paina. Voitko sekunnin ottaa? Joo, sano sitten. Nyt. Tää oli easy. Pitääkö sun tulla tommosen päältä? Varmaan joo. Noni, please. Ei riittänyt hyppää. Vaan lahastaa vielä vähän. Noni. Noni. Noni, nyt. Joo. Siinä on kyykyssä. Hyppää. Ei! Oi, oi. Pääsin. Tuohon päälle. Joo. Hyppää sinne. Eiku vittu! Oi oi! Mihin? Oi oi! Oi oi! Ei kerennyt tohon imuun. Uudestaan, en tajunnut, että pitikin mennä tuohon. No nyt on. Kyllä. Entäs sitten? Oota, Mitenkäs mä painan tuolta pääsen? napin. Painoin napin, jotain tapahtuu.
Se imu kääntyi toisinpäin, sä hyppäät varmaan tuon putkeen tuolta. Ja mä tuun jostain täältä. Ohi meni. Mä oon pitämässä täällä tämmöstä juttua todennäköisesti, mitä lennättää nimittäin sut tonne. Hey! Get down here, vacuum! Ei kun sä lennätät näitä palloja, mitä mä ammun. Ahaa. Ah, I think we can use some of this dust. Itse! Mitä sä teit? Meni ite siihen. Mun pitää imureen niitä. Täältä alkaa tulla. Hyvä. Jokohan mä pääsen tähän. Joo. Mun pitää varmaan... Pitää työntää. Onko meidän eka chapteri siinä? Sieltä. Boss fightti. Onko tässä semmosia? You destroyed No, my näyttäis vähän. digestion. Oh no. And you put me away to rot in here. Now you will both die. No, Aika wait! Se rankka. haluaa tappaa I meidät. can Aika still fix you. rankka. I can make you work again. No more lies. Oh, no. She's right. She's an engineer. A really good one. Insinööri. Very good. Eikö engineer on jotain? Eihän se insinööri ole, se on joku mekaanikko. Engineer. Don't listen to him. Jaa, Mekaanikko. onko? I get my real En mä body tiedä. back. I can Ei fix se, you. en mä tiedä. Oh, is that so? On se minusta. Then why did you buy the expensive Turbo X2000? Huh? Hey! What? You've replaced me with the Turbo X2000? A pretentious French vacuum who can't even suck properly. I'll show you who's the best sucker! Oh, okay, I'm out of here. See you later. I'm out of Good here. luck. Dramatic music. Joo, tässä on joku boss fight. What should we do? What can we do? More than dust for you! Pommeja lentää. Vacuum is insane! Oh, mitä me pitää tehdä? Tuolla on imuri. Varmaan yhteistyöllä näitä jotenkin. Otahan niitä tuohon. Ei, elä ittees ime. Niitä palloja. Elä! Mene siihen letkuun. Oho, myöhästyttiin. I don't see your fire blanket! How many of these does he have? Nyt mene siihen alempaan letkuun. Joo. Kato, sä imeet. Ja mä tykitän tonne. Elä ite mene. Oi piru. Ime niitä. Liikuta. Oi. Apua. Angry! Okei, eli en ite juokse siellä. No, elä ite mene. Hyppään Nyt päälle. uudestaan. Noniin, sitten. Feel my suck. Liikuta. Ime. Joo. No niin reunalla, että tää ei liiku sama. Noniin. Liikku. Noi. How you like that? Back. Väistä. Eetä. Jump like you should stay broken. Minä on niin ilkeä. Oh. Oho. Et oo tosi Tippu iso. pommi päälle. Nyt pitäis imee. No. Oho. Blow you to bits! Mitä tapahtuu? Mitä sieltä lentää? Oh my. Mä on jännä peli. No one replaces Mitä tämä tekee? Apua! suck on this! Suck on this. Nyt. Noniin. Enough! Mitä? Miksei antaa tehdä sitä? Apua! Mikä se meteoriitti sieltä tippu päin? Elä kuole! What's in there? Back for more! Ihan huijari imuri. Ei antanut edes mahdollisuus. Want this junk Nyt tulee.
Nyt. Mitä? Kukaako tää? Miksi ei anna mahdollisuutta ees, hei? Oho. Oho. Oi. You become the giant. Siis miksi ei antanut edes mahdollisuutta? Helpottuuko tämä? Kukasko se jotenkin? En mä tiedä. Hirveän nopeasti meni juttu. I Pois. don't see your fire. No nyt tiedetään Ainakin mitä tehdään. nimenomaan. Nyt tiedetään mitä tehdään. Nyt Eri asia, tykitetään toimiiko se kaikki. käytännössä. Toimi. I am the no stop. Kato miten paljon lähti. Ui juma. Take your burning crackpot. On kyllä oikeesti tosi tumma muuri. Nyt kaikki sinne vaan. Ota, ui, noin paljon. I'll blow you to bits. Oo, mitäs tässä piti Nyt tehdä? tulee Tää on jotain ihan hullu. väistellä. Tää on ihan hullu. You look like trash someone left behind. Hirveä rytine ja pauki. Mä oon valmiina tässä. Noniin. No one replaces Nyt lähtee, kato, oi! Hullummaksi vaan muu. you. Left this Ai on niin, the sit floor. tulee niitä meteoriitteja. Oi. I have more than dust for you. Me valmiiksi. Juu. Oi. 100. Drowning your garbage. Nyt lentää meteoriittia samallakin, ai. Apua. Se löi minua, ai! You become the Älä kuole. suck on this. Saktis. Ouch. You're back again. Nyt vikat. Nyt me tapetaan tää imuni. Meille et ryttyile. Moi muuri. Jee! Vielä pitää hyökätä käsiin. Hey, he stopped. Time to finish this. You're pointing those the wrong way. Mitä tapahtuu? Lentää se silmät. Do you think this is too much? Kind of. But he tried to Nyt kill us. lähti. Sorry, vacuum. Noin. Oh, damn vacuum. Come on, we have to find Rose before she leaves. I hope she knows what's happened to us. Well, she must know something. I mean, she made these dolls. She made these? Yeah, Well, why did she make them look like us? I don't know. Why didn't you tell me about them? Selvittiin Why varmaan would I? She's a ensimmäisestä. kid. She plays with all kinds of stuff. Niin. Yeah, I suppose so. Well, come on, let's find her. Pitäisikö meidän tähän lopetella tämä? You should know. Niin. You use No lopetetaan tähän. Tallentaako se Been in here tähän? for ages. Kyllä kai. Everything looks different. Pystyykö sitä tallentaa? Ei kai. It's like Jaa. some Eiköhän se oo Pitää tähän tuolla tallentanut. letin päässä version on. of reality. On se kyllä varmaan ehkä ton bossin jälkeen tallentanut, niin tähän on järkevä lopettaa. Olettaisin. Joo. Joo. Kokeile, jos sä oot tallentanut, niin sitten uudestaan vaan. Onko se sanonut mä pois jossain vai? muuten? Mitä? Että laitanko mä tän pois vaan? Joo, mennään vaan. Kokeilla, katsotaan. Tai siis joo. Ei. Ei voida mennä pois. Se sanoi, että meidän... Tuo häviää tuo progress, että pitääkö meidän mennä sitten vielä eteenpäin, että se tallentaa. Sanooko se jossain selkeästi tässä pelin aikana, että se tallentaa sen? Kyllä se jossain vaiheessa sanoi jotain. Hey, Jos meidän nyt täytyy päästä sen Rosen luo ja sit se tallentaa. Miten sä pääsit totillisena ylös? Tuplahypyllä. Jeesus. Mitä minä nyt oikein taas teen?
se ei suostunut jostain syystä kiipeämästä ylös, vaikka yritin. Tän jälkeen se varmaan tallentaa, kato. Look, it's Rose. Joo, ainakin mä nähdään se siitä, että jos yritetään lopettaa, niin kyllä se sanoo siinä sen, She can't hear us. mitä äsken sanoi. Oh no. How are we gonna get over there now? I can help. What? Who's that? Who was it? I don't know. Over here. Look! I know the way. Come on. Mikäs meille nyt I'll take puhuu? you there if you help me save my friend. Vasara. What friends? My Vasaran cool pää. friend. We used to be important and taken care of, but that human locked us up in her toolbox and left. You mean May's toolbox? Yes, yes! That heartless woman. Do you know her? Well, yeah. No, he doesn't. Anyway, I heard that heartless woman got a new job in town and doesn't have time for our hobbies anymore. Who cares about hobbies? Do you know how painful it is to die from rust? It's like burning alive, slowly. Look, Hammer, there's some rust remover spray in that tool cabinet. We can help save your friends, but Ei, kun only if hyvältä you can get us näyttänyt to sekään. Rose over there. Okay, it's a deal. Pick me up. Okay? Now, go to that big door over there. Pull that nail out. We're gonna need it. Okay, here goes. Whoa! Where'd it go? Just whistle. What? Really? Oh! Wow. Cool. We got a flying nail and a talking hammer. Let's go. Hey, look at this. All right. Whew. No niin, olisiko se tähän Be careful with that tallentanut? nail, Cody. No siellä luki Don't get it in saving. my eye. Okay, no well, don't drop. sitten. Voidaan lopettaa tässä. No niin.